ja kuvataan nyt vielä, kun tämä on niin uskomattoman komiaa tämä Tiano. Tuossa oli vesipiste tuossa ja kyllähän friskas, kun joi pari kolme kupillista raikasta puhdasta vettä. Siinä on oikein hauska pikkulikka vissiin paappansa kanssa. Kalkattaa juttujansa. No niin, jatketaanko? Eikä tämä rouva ei odota vesisadetta, vaan se yrittää vähän suojata itseänsä auringolta. Ei tuo mahdoton olisi, kyllä tuolla vähän jotakin pilveen haitavaa on. No niin, hei. Peli jatkuu ja on rehellistä. Tuo friskas kyllä tosi mukavasti tuo vetenjuontia. Vähän siitä kaaroon kädellä ja pistin päähän ja niskahan vähän, niin sekin friskas jo kummasti. Täällä nimittäin rupeaa lämmin olemahan, vaikka tässä välillä käy sellainen virkistävä tuulikin. Kattokaa näitä hienoja tötsiä, mitä täällä on. On niin kuin tuollaisia keramiikkapaloista tehtyjä uskomattoman hienoja teoksia. Ja niitä on paljon. Niitä on paljon. Ja sitten siellä poseerataan niin viimeisen päälle. Huhhuh. Huulet ruutulla. Pelkääkö sen likat tulvaa, kun siellä on niin lyhkeä pultut. Ei täällä vielä paljon väkiä oo. Mutta lisääntyy koko ajan venäläisiä tuntuu olevan. No niin, mennään täältä takana. Kohta ettei lihava mies joudu kuvaan pian. Onakin Venäjällä sitten ihmetellään, että tuolla asiakin siellä nähtiin. Tuossa me muistaakseni käytiin. Elikkä me palataan niin kuin vähän niin sanotusti takaisin päin. Komeita nämä tällaiset puunalustat täällä. Täällä on kasvillisuutta sitten ja näitä vatsasjuttuja. Ja näitäkin on aamulla jo kasteltu. Mikähän fallossymboli tuo lienee tuossa. Joku siihen viittaa. Tuolla on joku myymälä. Mennään katsomaan sinne, mitä siellä on tarjolla. Äitimuorille jonkun täältä tuliaiseksi ostaa jonkun rintakrossikorun ja muori saa sitten sille muiden kavereittensa keskuudessa vähän prassata. Joo, nyt me ollaan tehty aikamoinen. Mä katson tuossa askelia, niin sellainen yli 2000 teputusta on ollut nyt jo. Veikkaan, että vielä 1000 tuloa olisi. Niin kuin näette, niin täällä on väki kaiken aikaa töissä. Täällä on näitä siistiöitä kiitettävästi kyllä. Ja puutarhureita ja muita asiaan kuuluvia. Tuolla me ei olla vielä käyty, mutta käydään tässä myymälässä ensiksi. Katsos, täällä on vielä tällaista, mitä ei joka paikasta löydy, eli postikortti. Mutta en oo kyllä postikorttia laittanut aikoihin. Täsköhän tuollainen vaunun jääkaappihin nostaa tuollainen
jääkaappimagneetti. Postikorttia mä en lähetä vieläkään. Tuettavat hoo. Magneet. Vat hoo. Ja sitten täällä on... Täällä on kaikkia muutakin. Sitä voi käyttää. Joo. Voi käyttää tuollaisena viilentimenä. Katsotaan vähän mitä täällä on. Täällä on kaiken näköistä. Nämä on hienoja nämä puujutukki kyllä. Jos Tipi haluaa tuolla sen buddhan, niin tuo ei mahdottomia painaa se tuo. You say sometimes you want to Buddha take inside room. Inside home in Yurva. Siinä on tyynynpäällisiä ja seinävaatteita. Mulla tuon tyyppinen seinävaate on, että en mä toista. Ja tällainen verhokin. Tällainenkin mulla on. You like this? But we have a home in Finland. We have in big. Joo, en mä tiedä. Tuota niin paljon tuota kaikennäköistä sisustusrekvisiittaa, että ei tuota niin... Mennään tuolta kassan kautta sitten. Ei Buddha figuurit sitten kiinnostanut. And something... Ei. Mitäs tämä on? No. Tästä nyt sitten vissiin muuta tarttunut. Jaha, taas yli 8 minuuttia mennyt, niin katkaistahan täältä tähän.